Kun pienenä varsana näin, että ilta tummentuu. Ei kai hän vain aio. Niin pelkäsin mä pimeyttä, joka laskeutuu. Kyllä vain, mä päälleen kiskoin peiton, ne jottei huomais mua. Mut mummo lausui, ettei noin voi peloista vapautua. No mitä sitten? Hän sanoi, Pinky, mä neuvon sulle näin, kohta pelkos nuo. Huomaan, ne häviää, kun naurat niille naamaa päin. Ha, ha, ha! Siis haamuille voit nauraa, hirnun vasten naamaa. Aaveet karkuun laittaa, hörötyshaamut voittaa. Tirskut täysin palkei, pelvottomin elkei. Käsken sen rumeluksen häipyä ja sasin, ja jos se